kidding. Bloody hell, let's do it. Oh, okay. Get me a beer. Onnistuttu englanniksi tai jos haluat suomeksi? Portuguese is okay for me. Okay, it's Portuguese. Ο Ράσον, σύνσε βελίκο βαρουσκά πιτσάτη, λέει μάξιμα γόρκο πελαότην τη σόλα. Νοστρόβια. Α, σε λάει μάξιμα γόρκο. Οκ. Κοίτας, että olet täällä ja haluat... Cut the crap. Οκ. Jos teet elokuva nyt, mikä teema se olisi ja miksi? Se olisi varmaan suru ihmisten silmissä tai tämän tyyppisessä. Ei ole järkeä, ei ole järkeä. Okei, ja mitä neuvoja voit antaa, jos teet elokuvan? Älä tee virheitä. Ja mikä on vaikeisin osa kuvaamisen? Ne koskee yleensä kuvia. Vääriä kuvia väärällä hetkellä. Ota sekunti, mä käsin. Esimerkiksi. Oli mä vai? Hopeless. Just a moment. Miksi mä teet elokuvia? Tänä vuonna näin yhtään. Musta ei ollut mihinkään rehellisen työ. Ja mikä inspiroi sinua tai johti sinua tehdä elokuvia? Nykyään juuri mikä. Nuorena olin nuori ja innokas. Nyt olen pelkästään innokas. Metodi on vähän kyseenalainen. Ei se mitään haittaa. Ota vaan. Okei, kiitos. Ota koppi. Mutta minä pistän siihen tekstin, että inspiration by Ani Kaurismäki. Ei. Okei. Ei tarvitse. Tai pistä vaan, mutta tota... Tuo on aika monimielinen kysymys. Ari on varmaan parasta, mitä mä oon koskaan tehnyt. Sen takia, että se on rehellisin niistä kaikista. Minä luulisin, että se on minun suosikko. Se ja mies, vaan menee. Vailla menee. Vailla. Ollaanko se minä tarkkoja? Minä tykkään, että se on koiria. Minulla on koiria elämässä. Kyllä koira koiran tuntuu. Hei! Ja... Ei se kaikille toimi. Ja mikä siinä on suosikki elokuva? Ei, tää on tää. Tai elokuvia. Me otetaan nyt vaikka toi... Osun Tokio Monokatari ja sitten voitais ottaa jopa toi... Vain henkilöllä on siitä. Niminen Howard Hawks, sen takia, että ne koskettaa minua, minun pientä ja surkeata sielua. Okei, kiitoksia. Siinä on joku uusi elokuva tekemässä. That will be a day. Kyllä Havre, syy. Freak. Paljon kiitoksia. Minä kiitos. Kiitos, joo. Oli kiva nähdä. Anteeksi, että mä en ole kovin terävänä tänään. En mä toisaalta koskaan ole. Ei se mitään. Näillä mennään.